好，干脆。Ante ya. Onpa se tärkeen tarkka. Näin, jos sulla on sinne rapid fire, niin ei sitten. Totta, sitten se. Jos joku kiikki, niin... Ää, kuoli nyt. Alanta. Alanta. Mitä sitä? Wow. Kuka haluaa lahtian? Minulla on painosten. Käy. Mä en tehä varmaan sama jasko. On! Ja sitten sä et ollut tuossa paikalla, kun sitten sanot, että se tulee hakkuun. Miten sä sanot, että se tulee tuon pihalle? En minä tiiä! Mä en vittu oota. Se herrasta. Voi vittu se. Mitäs vaarmilla ampuu sut sinne? No niin. Nice. Vittu kun näkee vesi.